ihan selkeästi keittiötila. Okei, täälläkin on ohut lattia. Nyt täytyy olla tämmöstä niinku varovaista askelusta pitää toteuttaa koko ajan. Mitä tästä nopealla silmällä näen, että täällä... Niin. Niin tuossa mä katoinkin just. Mut joo, varmaan ruokake niin sanottu. Tuonne on varmaan sitten säilytty kylmää noi ruuat, mikäli tätä tulkitaan sitten oikein. Tuossa sitten aikoinaan kaikki ruuat lämmöllä tehty. Aitoa kotiruokaa. Sitten, onko se taas tämä? Täälläkin on taas tämmöstä katto alkaa tosta sortumaan. Täällä on ihan tommonen uuni. Täällä on sitten ihan kaikki vaan heitetty tähän. Taskulampu pois käytöstä, täällä näkee vähän paremmin. Täällä on sitten jo ihan sohvat jätetty. Istuinosat on lentänyt jo ties. Ties kuinka pitkään sit lentänyt jo sen kuuseen. Joo. Täällä on tota, ettei ole sitä kuin vahvistin. Katoppas, siellähän näkyy. Tää on vaan jätetty tänne ja sit täällä on käyty riekkumassa oikein kunnolla. Sieltä mä tulin justiinsa, niin. Ei ainakaan vielä tullut vastaan. Kuin sieltä pääsis maahan. Niin jos pääsis. Just katoin sen. Siellä on sit tosi... Se lattia ei oo sitten kovin tukeva. Vanha hinta sirkusmainossa. Katos. Vauvaviikon tarjouksista pitää mitään. Kato kollegahan se siellä. Taitaa olla joku 90-luvun 96. Sinnekö se Petri sitten? Ei mene pahu edes tänne mitenkään. Se on tukittu ihan tarkoituksella. Tos mä hyppään sun päälles. Jos se on 90-luvun lehtiäkin vielä löytyy, niin... No, ne on varmaan saattanut tulla jotain. Lähtö on varmaan tullut jo 90-luvulla. Viimeistään. No jos on tämä tällä kohdassa on ollut, sitten on varmaan niin jäänyt. Jäänyt. Tää on vaan jäänyt sit tähän. Ihan kunnossa. Herkiläispesän. Vuorta!
visusti kiinni. No, pesee aina löytää nuo ampia. Niin, aina ne tulee vastaan muodossa jos toisessa. Joku kaunis päivä sieltä, joku perheläinen no, vielä puskee. Ei oo enää. Kuinka pitkä tää on ihan saman tien oikein. Niin on. Tää liikkuu oikein. Jos tuntuu, että mä taidan tuollaista toista eloskäännistä, mä liuetan ulos. Tää on just tämmönen vanha hippikommuni. Täällä on varmaan kaiken näköistä duunattu, ties kuinka paljon. Tää hyppää tästä. Helkkari. Todella hauras rakennus siihen nähdä, mitä tää antaa tästä niinku ilmi. Mikäs sieltä putos? Katosta tipahti jotain. Katotaas. Tuonnehän pääsis, jos olisi ehjät tikapult. Lais ihan ullakko kerros tässä kohtaa. Jos mä en ois... Kyllähän tässä jonkin sen verran vankka ehkä tää tikapult. Jos nyt... Miltä ne tuntuu? Mitähän siellä olisi? Elukoit. Päästää valoa. Joo. Joo, mä voin jo tästä laittaa valaistusta, niin... Onks sun povarissa se? No, sinä lompakko on tossa. Tossa. Otappa toista. Oot sä tukevasti se... Aa, sä otat sieltä. Joo. Putos sieltä sit alas. Ja tappa pitää siellä. Tännehän mun pitäis periaatteessa mennä, kun on tää otsakamera, niin... Ei mikään... Tossa aika tuore pesä, sit varmaan kesän jäljiltä. Joo. Ei ole mitään muuta sen erityisempää olla. Pitäisikö tehdä niin, mä tuun kattoo sen vielä? Joo. No tehäänpäs niin, että meikälänikin käy sen vähän kiipeilemässä. Oho, pitää nyt kyllä hetkeksi laittaa kännykkä pois ja kiivetä kaksin käsin tänne. Ne kuumottaa tämmöset tosi paljon, että miten lahoja nääkin on. Tää on just tämmönen tietoinen riski tulee näissä aina otettua. Paloa kansalle. Eli täällä on nää sohvan päälliset on täällä. Ja jaffa appelsiini pahvilaatikkoa ja muuta kaikkea roskaa ja pehmusta ja päällystä. Tuolla roikkuu jotain vaatteita näköjään tai jotain rättäjä. Mutta joo, ei tässä kummempi tänne ole kyllä mitään asiaa. Ainakaan omalta kohdilta. Eipä sen kummempi, mutta on tämäkin tietyllä tavalla mielenkiintoinen. Ei kun vaan alas. Vielä kun